Jika sudah mendapat ja muistetaan jälleen sitten näissä lajeissa sellaisesti matkoilla, meillä on kuuma teakkoilla uutamina, ja sitten numero 10 eteenpäin, meillä on kuuma erä, jossa on 11-vuotiaita nuoremmat, samassa erässä kaikki kesäluorvarit, ja sitten eteenpäin sitten aina tuon erään numero 15 asti, on jokainen erä kuuma erä omassa ikäsarjassaan saa. Kaakkoseksi sieltä on leppäräisen Jyväskylästä ja kolmen sieltä on kiinni. Kuka on laasta, voidaan seuraa. Meidän on kyllä.